Morjesta ja tervetuloa taas kanavalle. Miksu, mihin me ollaan tänään sun kanssa menossa? Se on aivan järkyttävää, mutta salille. Niin. Tiedän, en mäkään usko, mutta joo. Ollaan menossa salille, PTV Kimille. Miksukin tulee. Teekö säkin treenat? Treenatko sä, että tuutko sä muuten vaan? No sen takia mä sanoinkin, että aivan kamalaa, että salille, että kai mun sit täytyy jotain treenata. Joo, Miksukin tulee kokenemaan salilla käymistä tänään ainakin pitkästä aikaa. Joskus hän vähän treenasi, mutta joo. Tai sit käy hän niinku siinä oma vesijumpassa, mutta varsinaista salia nyt ei ole pitkään jo tehty. Mulla on tänään semmonen päivä, kun mä koitan tehdä maastaveto. Ja tämän vuoteen ensimmäiset 300 kiloa koitan vetää tänään. Se oli mun joku tarkoituksessa. Nyt tulee heti tietenkin selityksiä siihen, että eilen oli semmonen, kun rupesin töitten jälkeen laittamaan kenkiä jalkaan ja takareisi ramppas aivan järkyttävästi. Siis, mä en tiedä, jos teistä on joku urheilija, niin mä en tiedä jokaisen kramppan ehkä eri tavalla, mutta siis kun mulla on kramppa, niin se on aivan järkyttävä. Ja se tuntuu vähän tähän astikin vielä. Vähän pelottaa, tiiäks, että mitäs, kävikö siinä jotain, meneekö se takareisi poikki tai mitä tapahtuu. En tiedä. Muuten tuntui hyvältä. Hei, mitta, mennä salille ja katsotaan, tuleeko, nousiko tänään maastavedossa 300 kiloa ja katsotaan, mitä Miksu tekee siinä kanssa samalla. Miten menit treenit?
No ainakaan mulla meni aika hyvin. 300 vitin kyllä pompusta, mutta kolmose, ja se oli minun pääjuttu tänään, niin ihan tyytyväinen olen siihen, että pikkuhiljaa tulee koko ajan lisää kehitystä. Pikkujuttuja siellä vähän lisäksi ja treenit oli tehty, niin kerro nyt, miten sun treenit menit nyt, kun sä oot banaani syönyt. No mun mielestä ihan hyvin. Joo, mitä sä teit? Ei paljon kuvattu, mutta huomasin, että sä tekit siellä jalkoja. Ja... Niin, aika paljon jalkoja. Niin, semmosia, mitä ne on, lähentäjät, eloitontajat, tai sitten noita jalkaprässissä tein, ja sitten, no en tiedä mikä laite semmonen mahtaa olla, että takareite ja silleen, että yksi jalka kerrallaan semmonen. Mm. No en tiedä, joku takareisiä laite. No sitten vähän käsiä, vatsoja. Vähän niinku koko kroppa sitten. Lantio nostoi. Joo, koko kroppa treeni sitten. Joo, siis... Mun mielestä ihan jees päivä oli tänä, tai ilta, treeni. Mennään kotiin. Käytän kaupassa mennä kotiin ja sitten voitaisiin puhua meidän seuraavasta reissusta. Meillä on taas reissu tulossa, niin tehän näin, puhutaan kotona, ei ruveta täällä parkkipaikalla keskustelemaan. Tehänkö näin, miksi? Joo. Tehän näin. Nähdään kotona. Noin, nyt on kaupassa käyty, ollaan myös syöty ja nyt ollaankin kotona. Piti puhua siitä reissusta, mihin me ollaan menossa, ja me ollaan menossa Turkki Miksun kanssa, ja itse asiassa meidän semmoinen kaveri Erkki tulee kans sinne mukana, ja me ollaan menossa, alun perin ajattelin, että se oli pääkaupunki, mutta ei ollutkaan, eli Istanbuli. Piti oikein googlata. Mä olin melko varma, että Turkki pääkaupunki on Istanbul, mutta miksi sun nyt googlasi, se oli Ankara. Mm-hmm. Joo, moniko teistä sieltä tiesi? Mä uskon, että aika moni oli sanonut, että Istanbul. En tiedä, ainakin mä ajattelin, että se on. Mutta joo, ja muutenkin oli ajatus, että ehkä voisi mennä johonkin reissu nyt kevään aikana. Alun perin ajattelin, että voisi olla siinä pääsiäisen aikana, että saisi ne vapaat päivät siihen sisälle laitettu, että ei tarvitsisi niinku töistä olla pois kauhean monta päivää, mutta siinä oli, no en tiedä, miksei nyt mennyt. No joo, okei. Kerrot sä, minkä takia me mennään sinne Turkkiin, Istanbuliin. Ja koska me mennään? Me mennään 19. päivä mennään vai? Vissi oli, mutta... Niin, näin, että perjantai mennään ja tullaan keskiviikko takaisin. Eikö se ollut näin? Mä ihan tarkkaan muista, mutta he menee sen katsomaan siis kädenvääntöä. Joo, siellä on semmoinen East versus West, olisiko 12. Ja sinne tulee ympäri maailma kaikki parhaat kädenvääntäjät periaatteessa. Siis jotkut on sanonut, että se on niinku aikojen... kovin tai isoin kädenvääntö, semmoinen tapahtuma. Eli siinä nyt tulee semmoiset niinku Devon Larat ja Levan Jaginasvili vääntämä kättä. Toinen on Kanadasta ja Levan on Georgiasta. Itse asiassa todennäköisesti sinne me mennään sitten seuraavaksi. Mä olen kerran käynyt, niin ihan viimeisen paikka mun mielestä. Mutta joo, sinne lisäksi sinne tulee John Presenk mun mielestä, kuka on siis niinku, tiedätkö, vähän niinku Schumacher oli formulassa, että semmoinen voittamaton tie jossain vaiheessa. Ja siis sinne tulee niinku tekee moni, yksi tekee comeback ainakin kuulemma, ja siis kauheita jätkiä tulee sinne paikan päälle. Ja Erkin kanssa sitten kyselin Erkiltä, että mitä mahtaa tommoselle olla maksaa liput sinne paikan päällä, jos haluat mennä oikein katsomaan, koska jos sä live-striimi haluat katsoa, niin mun mielestä Erkki sanoisi, että 17€ on live-striimi, jos sä haluat katsoa tätä, niin sitten mä mietin, että se on varmaan, tiedätkö, tyyli varmaan 500€, jos sä haluat katsoa paikan päältä, niin googlatiin ja 50 per ihminen siis tietenkin. Niin sitten Erkin kanssa niin kuin pirutta katsottiin, että miten paljon sinne lennot maksaa, ja että hotellit kuitenkin on varmaan kohtu halpoja, ja ja löytettiin lentoliputkin sinne näin, että Miksun kanssa
etes takaisin, molemmat on 500 euroa vissiin. Joo, 500 euroa etes takaisin, kaksi ihmistä. Ei ole paha hinta mun mielestä. Tai no niin, en tiedä, ei mun mielestä kauhean paha. Ja hotellitkin oli näin, että jos me ollaan kolmesta siellä, niin mä en muista mitä se oli. 300-400 euroa välissä. Ei ole mitään kaikista pahin hotelli kanssa. Siinä kuuluu aamupalankin vissiin vielä. Eli me ollaan menossa katsomaan kätemääntömatsi. Miksu ei tuu, koska Miksun mielestä turhempaa laji kuin kätemääntö ei voi olla. Jep. Onko näin? On. Joo. Mä en jaksa semmoista montaa tuntia. Niin kuin... Joo, Miksu ajattelet, että se sitten voi olla itse jossain muualla siksi aikaa. Mutta 20. päivä mun mielestä se oli tapahtuma. Ja me ollaan sitten Erkin kanssa menossa sinne. Ja mä uskon, että se kyllä yö myöhään asti me siellä varmaan ollaan. Niin just, mä en ymmärrä kukaan jaksaa semmoista liinat, eikö mitkä ne on? Liinat, rymit. Niin ja sit toinen käsi, sama juttu. Aivan täysin turhaa niinku. Mä olen, no joo. Mä olen yhden kerran ollut siellä täällä Suomessa katsomassa jotain, missä Kunnarki väänsi ja Erkki väänsi. Ja mä en muista, mikä sitä kameraa vaivaa? Mä en tiedä, mistä. Pitäis kun painaa tästä. Niin mä en tiedä, että kuinka monta osallistujaa siinä oli, mutta siis se oli niinku, siis niin turhaa. Siis niinku, sit kun ne ottaa ne otteet, miten ottaakin, niin sit kauhea säätö ja vääntö ja sit kun mä ajattelen, että no nyt se loppuisi, niin sit... Okei, okay, ymmärsimme jo. Vasen käsi. Mitä sä menet sinne katsomaan? Mitä sä menet? Ruokaa. Mitä sä toivoisit? Siis tää tietenkin on yksi juttu, ruoka. Niin, se kätämääntö on yksi juttu, joo. Siis me voitais mennä vaan sinne niin pariksi päiväksi ja tulla heti takaisin, mutta mä ajattelin, jos me mennään sinne, niin kai me halutais nähdä jotain paikan päältäkin, niin nimenomaan yksi juttu olisi ruoka, niin tietenkin, jos joku teistä on käynyt Istanbulissa, niin pistäkää kommentteihin alle, mitä voisi katsoa, mitä voisi testata joku ravintoloita, semmoisia juttuja, mutta säkin olit kattonut jotain. Niin, tai siis mä kysyin yhdeltä tutulta, ketä siellä on käynyt useita kertoja, ja hän hän laittoi mulle siis paperille muutamia paikkoja ylös, missä kannattaa käydä. Yksi oli sellainen, niin kuin, miksi niitä sanotaan? Katu joku. No ei, mutta sellainen, mikä se on? Vähän niin kuin kirkko. Mikä se on? Sellainen... Kirkko? No, ei se ollut kirkko. Mä en tiedä, mikä tämä kamera. Siis pahoittelen siitä kamerasta. Mä en tiedä, miksi se Vaili Velilo rupeaa taas temppuilemaan. Mä olen tehnyt siihen, painanut joku väärin nappeja varmaan taas. Mutta joo, jatka. Siis joku tämmöinen, mikä se on? Onko se moskeija sitten? Ai niin, siellä on moskeija. Niin, joo, ei siellä ole kirkkoja. Niin, moskeija. Et niin. Sellaisia. Ja sitten oli sellainen... Joku suolanheittäjä tyyppi, että hänen niin kuin tämmönen burgerpaikka, että siellä kuulemma kannattaa käydä. Sitten oli tällainen niin kuin perunakatu. Se sanoi, että se koko katu on täynnä sellaisia, kun myy perunoita. Täytettyä perunoita. Ja se sanoi, että kaikilla niillä on oikeastaan sama tuote. Että se on ihan sama, että mistä kojusta sen ostat, mutta se sanoi, että kannattaa käydä. Ne oli nyt kolme, mitkä mulla jäi mieleen. Mulla on ne kyllä ylhäällä, mutta mä en muista. Mutta mä haluaisin kyllä jo tollasia jotain maisemia nähdä. Ensi kuukausi sitten 20. päivä me mennään sinne. Mä ajattelen tietenkin tehdä sieltä videoita, mutta tosi paljon ajattelen nyt koittaa sitä livettä. En mä rupea mitään subatomia, tai siis mä en edes tarkka tietä, mitä ero siinä subatonilla on. Esimerkiksi semmoinen subaton tai siis tavallinen live. Esimerkiksi niin kuin subaton... Kun joku karvalakkimies pitää subattoa, niin mitä se ero siinä tavallisesta livestä, kun hänelläkin siinä live menee poikki koko ajan ja sitten se pistää taas päälle. Ja siis mä en tiedä, mutta mä ajattelin, että mä koitan sieltä tehdä tosi paljon liveä. Ja Kikin puolella, kik.com, siitä description osuudesta löydätte se linkki siihen mun Kikki. Että sieltä koitetaan liveä tehdä ja muutenkin... Me välillä tehdään siellä liveitä. Koitetaan tää kamera saada kanssa jotenkin kuntoon. Miksi tää nyt? Mitä mä oon painanut? Se vaeltaa koko ajan jotenkin. Joo, jossain vaiheessa oli ihan ok. Siinä toimisi ihan hyvin, mutta joo. Turkki ollaan menossa. Joo, mä en osaa, siis... Mä en tiedä, mitä mun pitää saada. Mä olen semmonen... Niinku...
kuullut, että siellä pitää, jos menet johonkin kauppaan, niin pitää tinkaa ihan saakelisti. Siis mä en tiedä, pitääkö se paikkaa tässä. Vissiin, jos menet torille johonkin varmaan. No ei nyt varmaan missään ihan perusruokakaupassa, mutta just tollasissa, jos siellä on jotain tämmöisiä kojuja tällaisia. Että se on kuulemma jopa loukkaus, jos et sä tinkaa. No mä mietinkin, että jos mä menen vähän niin kuin, sanotaan joku semmoisen K-markettiin tyyliin, että pitäisikö mun siellä ruveta maitosta tinkaamaan. Että jos siellä on euro maita, sit mä sanon, let's make it 50. Ei varmaankaan missään ihan perusruokakaupassa, mutta... No siis niin kuin missä sitten? No semmoisissa... Joku torilla? Joku no niin, vai? Niin. Okay. Tai kun siellä on niitä pasareita sellaisia juttuja. Eiku, onko se pasare? No semmosia jotain kuitenkin, missä on paljon niin kuin erilaisia myyjiä, erilaisia tuotteita. Ja vaikka joo, just se perunakatu, niin sielläkin varmaan kuuluu sitten tinkata. Joo. Joo, mielenkiintoinen reissu varmasti tulee olemaan, niin Turkki. Harmi, kun siellä on rantoja siellä Istanbulissa, mutta ei mitään semmoisia hyviä uimarantoja ainakaan. Siis ei ihan nyt tietenkään siinä, mutta mä kyllä googlasin, että... Ei ole niin kuin pitkän matkan päässä, että aika helposti niin kuin pääsee. Että kyllä yhden päivän voisi varmasti viettää jossain rannalla. Joo, jossain rannalla. En tietä taksi, mitä mahtaa maksaa siellä. Pitäisikö sielläkin muuten tinkaa sitten? En tiedä. Se sanoi, että oli joku 50 euroa, niin se, let's make it 10 euroa. Mutta kyllä mä uskon, että niin kuin etukäteen kannattaa sopia, että sä viet meidät paikasta A paikkaan B, että kuin paljon. Et sit mahtaako se... siellä olla semmoinen niin kuin poltti? Että sä oot niinku netissä tilattu ja maksettu saman tien. Sehän olisi kätevä, koska me kuultiin, että ne myös aika paljon huijaa ne taksit sieltä. Sen takia kannattaa niinku etukäteen varmaankin sopia se hinta, että... Mahtaako sä oot saada muuten kebab ranskalaisille? Mä uskon, että ihan varmasti saa, mutta jos sä jostain myytän kebabin, mä haluaisin kyllä maistaa. Mä uskon, että siellä se kebab... Ehkä on vähän eri kebab, mitä täällä saa. Siellä ihan varmasti myydään kebabkin. Niin. Että kyllä siis, tiedätkö, jos on niin hoike lammas tyyli siellä jossain, niin kyllä mä uskon, että se ihan erilaiselta maistuu. Mm. Semmoisen varmaan johonkin paikallisen leipä käärittynä vielä. Vitsi, se voi olla kyllä hyvä. Mutta joo, kätämääntö mennään katsomaan nähtävyyksiä. Ja ruoka. Mä sanoisin, että no kätämääntä ja ruoka, kumpi niistä. No sulla on varmaan ruoka tärkeämpi. On mullakin, mutta mietin, että kyllä se ruoka no, jokaisessa paikassa. Me ollaan vähän niin kuin taas pullasorsat tämän kerta sitten Turkissa. Mm. Mahtaako siellä olla pulla? Varmasti. Minkälaisia pulle? Niin. Teetä saa joka nurkasta varmaan. Joo. Mä halusin maistaa teetäkin ja siis semmoisia niinku... Niin, no tee on tee, siis, tai en mä tiedä, onko tee ja tee. No, en tiedä. No sen näkee sitten siellä paikan päällä. Joo, tommonen video, että Turkki ollaan menossa. Onko sulla vielä jotain sanottavaa? Ei kai. Ei vai? Pistääkään Miksu-kanava kans tilauksia. Miksu tekee kans videoita. Ja... Niin, katsotaan. Jatketaan seuraavaa video parissa vai? Seuraavalla videolla ja se on moi.